Mitä Kannuksessa voidaan tehdä kesäsi? Mennään kattoo. Joo, tänne. Kannuksessa on hyviä pyöräteitä ja rauhallista ja turvallista pyöräillä. Kannuksessa on hieno kisapuisto, missä voi vaikka leikkiä. Täällä voi kiipeillä. Voi myös pyöriä. Voi myös keinoa. Paikallinen nuoriso hyppii täältä sillalta tonne jokeen. Ja sitten vähän varttuneemmat voi käydä vaan ihailemassa maisemia. Täällä voi harrastaa pubtrackia. Kannuksessa voi heittää frisbeegolfia. Kannuksessa voi myös poimia mustikoita. Ja sitten voi rankan päivän jälkeen tulla vaikka pizzalla.